NHL:ssä on totuttu näkemään vuosien ajan kovan tason veljeskatraita. Stalin veljeksistä tuli ensimmäinen veljeskolmikko, jotka kaikki ovat yltäneet yli 1000 NHL-otteluun. Uusi ja nouseva veljestrio on ollut viime ajat otsikoissa ja paljon. Hughesin veljekset ovat nimittäin astelleet ryminällä sarjan supertähtiosastolle. Vanhin veljeksistä, Quinn, varattiin ykköskierroksen 7-varauksena Vancouveriin 5 vuotta sitten. Quinn on kuulunut jo vuosia Canucksin runkopelaajiin ja tehtaili viime kaudella myös 76 pinnaa. Se oli 24-vuotiaan puolustajan pisteennätys. Myös plus-miinus-sarakkeet ovat olleet vahvat viime kausien aikana, vaikka joukkueella ei aina parhaalla tavalla olekaan kulkenut. Täksi kaudeksi Quinn Hughes sai myös kapteenin C-kirjaimen rintaansa. Luottoa organisaatiosta siis löytyy. Ja miksei löytyisi? Jälki on ollut todella vakuuttavaa. Veljeksistä keskimmäinen Jack oli 2019 vuoden ykkösvaraus. Pari ensimmäistä kautta meni totutellessa NHL-rytmiin, mutta viimeiset 2 kautta Jack Hughes on painanut yli pinna per peli tahdilla. Viime kauden 43 maalia ja 99 pistettä olivat jo loistosuoritus, mutta kuluvan kauden alku on ollut veret seisauttava. Pistepörssin kärkinimi on nakuttanut pisteitä hurjalla tahdilla ja tulee tällä tahdilla kisaamaan tosissaan jopa pistepörssin voitosta. Veljessarjan nuorimmainen Luke varattiin 2 vuotta sitten myös ykköskierroksella. New Jersey varasi lupaavan kiekollisen puolustajan 4. ja sai täten toisenkin Hughesin organisaationsa. Luke pääsi debytoimaan NHL:ssä viime kauden lopussa ja ehti pelaamaan muutamassa pudotuspelissäkin. Tämän kauden alku on ollut lupauksia herättävä. Luke ja Jack on nähty samanaikaisesti Devilsin ykkösylivoimassa ja vasta 20-vuotiaan tulokaspuolustajan vastuu on ollut todella suurta. Tulevaisuus on Lukillakin eittämättä kirkas, mutta kuka vie tulevaisuudessa veljeksien kuninkuuden NHL-kaukaloissa? Hughesin veljekset, kaikki 3, no lukee vielä vähän nousussa, mutta vois kuvitella, että sieltäkin tähtikategoriaan mennään, niin sieltä taitaa olla ihan kivat fiilikset sitten vanhempien pääkopassa. No on, ja siis nehän on aika monen kiekkoperhe kaiken kaikkiaan, että isä on kumminkin valmentanut loppuvalmentajana Bostonissa ja toiminut pelaajakehityksen pomona Torontossa, että kyllähän siellä äiti on pelannut yliopistossa ja edustanut USA:n naisten maajoukkuetta MM-kisoissa, että kyllä siellä niin sitä kiekko-taitoja ja perinnettä on perheessä jo valmiiksi, onhan noin siinä mielessä aika poikkeuksellinen kolmikko nyt, että varsinkin Jack ja Quinn aivan liikaa niin sanottuja niin kuin kärkiä omalla pelipaikalla. Me voitaisiin Quinniin mennä Juusa kiinni, ja hän on saanut niin kuin kritiikkiä tässä vuosien varrella siitä, että puolustuspeli ei ole niin samaa terävyyttä kuin mitä hyökkäyspeli on, mutta hän itse on halunnut nyt nostaa sitä kovasti esiin ja ihan aiheestakin, että hän on plusmerkkinen pelaaja ollut Vancouverissa silloinkin, kun joukkueella ei ole niin hyvin mennyt ja kaikki tietää, siihen päälle hänen kiekolliset taitonsa. No joo, kyllä. Että kyllä se kertoo paljon, että hänestä tehtiin Vancouver Canucksin kapteeni tälle kaudelle. Ja niin kuin sanoit, niin pari viimottelua ollut Vancouver aika vaikea. Että hän on pystynyt olemaan plusmerkkinen pelaaja tuolla. Niin, että on kyllä kanadalainen kiekkomarketti vielä siellä, niin vaikeina aikoina olla kapteeni. Että he uskovat, että hän on henkisesti kypsä noin nuoresta iästä huolimatta ottaa sen roolin, niin kertoo kyllä paljon, minkälainen luonne hän on, minkälainen ihminen hän on, mutta että erittäin monipuolinen pelaaja just, että ehkä suuri yleisö näkee just sen kiekollisen pelin ja ne katsoo niitä pisteitä, mutta että pystyy kumminkin pelaamaan myös vastustajan ykköskentällisiä vastaan ja pelaa isot minuutit ja pystyy puolustamaan myös erittäin laadukkaasti tässä liigassa. Ne pinnat on aika usein ollut syöttöpisteitä hänellä, mutta jotenkin täksi kaudeksi, mä en ole itse puhunut myös siitä laukauksesta, että sitä pitää kehittää. Noissa nähtiin jo tältä alkukaudelta muutamia maaleja, siellä on viivassa semmoinen lisämäärätietoisuus tullut myös tuohon osastoon. On, että toi peli, tai onhan no kaikilla nyt, mutta hän toi, hyvin toi katse, pää pysyy ylhäällä, katse koko ajan sinne maalia kohti, hakee niitä linjoja, laukaisulinjoja, vapaita linjoja, pystyy seuraamaan vähän, että mistä siellä se maalivahti kurkkaa maskien takaa. Että on toi, niin kuin sanoit, että on tehnyt nyt paljon lisätyötä ton eteen, että pystyy
pystyy myös tuottamaan maaleja, ja kyllä se on selvästi näkynyt tällä kaudella, että siihen on panostettu. Että on kyllä, ja ennen kuin toi vielä mä haluan ottaa kiinni tuohon, että hän on niin paljon parempi puolustaa niin kuin kiekottomana myös, mitä niin kuin se maine on ollut tähän asti. Että on kyllä erittäin niin kuin tasapainoinen pelaaja. Kohti Norris Trophyä, ehkä tulevaisuudessa hän saa kisailla siitä veljensä Luken kanssa. Pieni on otanta tähän mennessä, mutta on nyt tällä kaudella Devilsissä noussut jo sellaiseen asemaan, että peliaikaa tulee se yli 20 minsaa per peli ja ihan kivasti kiekollista taituruuttakin. No on, että kyllä tuossa varmaan aika mukava. Olet pihapeleissä heittänyt tuossa lättyä isoveli pikkuveljelle, niin kyllä tuo aika poikkeuksellinen tilanne, että ykkösylivoimassa pelaa veljespari. Ja, että paljon samaa, mitä isoveljessään Quinnissä tavallaan puolustajana, että toi peliasentopää on koko ajan ylläällä, erittäin hyvät vaistot ja varmasti alussa tulee olemaan opettelua puolustuspelin kanssa, niin kuin oli Quinnilläkin, mutta että varmasti uskon, että kehittyy samalle tasolle kuin Quinn myös tuossa puolustuspelaamisessa, mutta että just toi monipuolisuus, koko luistelu on tällä hetkellä ykkösylivoimassa, niin kertoo varmaan kaiken oleellisen, millä tasolla hän jo tällä hetkellä pystyy pelaamaan. Se tietynlainen röyhkeä itsevarmuuskin taidettiin nähdä siinä alkukaudessa, että kyllä siellä uskalletaan yrittää sinisen päälläkin välillä jalkakynää ja välillä jotain muuta, että se ei ole sitä itseluottamusta kiinni. Että on toi hieno seurata, että miten noin nuoret pelaajat pystyy nykyään tulemaan, kuinka ennakkoluulottomasti he pystyy tuohon sarjaan tulemaan. Muistan vielä Stalin veljeksen kanssa pelasin molempien kanssa Karolansa, Erik ja Jordanin kanssa. Tavallaan Erikin kanssa juttelin, että kun ylpeä hän oli, ehkä että se isoveli on varmaan aina niin ylpeä siitä sun pikkuveljestä, että he pystyivät pelaamaan. Silloin oli ykkös- ja kakkossentteri meille, ja nyt tuossa varmaan se Jack, kun ylpeä hän on, että hän saa oman pikkuveljensä kanssa pelata samassa YV:ssä, hän on samassa joukkueessa, niin varmaan on tosi spesiaalitilanne heille ja totta kai ennen kaikkea heidän vanhemmille. No sitten viimeisenä vielä Jack Hysiin kiinni, koska tämä alkukausi on ollut historiallisen kovaan. On ensimmäiseen 7 peliin kasannut jo teot 5+13 ja se on aika lähellä näitä NHL niin kuin kaikkien aikojen parhaita alkuja. No okei, Mario Lemieux kun teki 8-8-8-9, 7 peliin 13+13 ja 12 ekaan peliin 38 pistettä yhteensä. Ja siihen ei tulla pääsemään, mutta niin kuin nykyään NHL:ssä huimaa suorittamista. On, tuo on ollut aivan valtavan loistava tämä hänen alkukautensa. Tämä ihan ylivoimainen Hard Trophy, jos nyt pitäisi jakaa kauden MVP:tä, niin ilman muuta hänet on illasta toiset. Kyllä toi luistelutaito, kaikki tämmöinen peliäly, niin aivan poikkeuksellista. Että se on myös niin kuin hieno tarina, että kuinka on pystynyt siitä, kun puhunut itsekin paljon sitä, kun tuli nuorena poikana tuohon sarjaan, että oli vähän vaikeaa ne pari ekaa kautta ja oli ne kaikki odotukset ja näin, ja kuinka sieltä on pystynyt nyt nousemaan aivan uudelle tasolle parina viime vuonna niin kuin pelaajana, niin on ollut aivan upea tarina seurata. Herra on sieltä alkamassa ihan nopeasti, saat vielä Jackia. Joo, no kyllä, että just tavallaan tulee jopa Connor McDavid vähän mieleen, niin kuin, ei yhtä hyvää kuin hän, mutta että samoja elementtejä pelissä, kuin nopeasti hän pystyy vaihtamaan tempoa ja rytmiä, tulee olemaan erittäin mielenkiintoinen seurattava. Se on semmoista hidastamista se Jack Hughesin pelaa.